Sua. Anna mulle vehje. Eiks nää? No on kyllä Rajansa kaikilla. Joo, ei. Ajateltu tulee päälle vaan. Toi on nyt poika. Sano terveiset lauantai-illalta. Lollelle vai kenelle? Joo. Marjalle? Lotalle? Voi vitsi, mulla on ihan hirveä ikävä lottaa oikeesti. Sydäntä raastaa. Mä rakastan Annia, mut mä rakastan Lottaa myöskin. Mulla on ihan hirveä ikävä lottaa. Jos pitäis sanoa, niin mä toivoisin vaan, että Lotta tulisi tänne näin. Ihan hirveän paljon. Onko sulla yhtään Anni ikävä? On ihan hirveästi. Ihan hirveän ikävä. Kyllä me selvitään täällä ja kaikkea hauskaa, mitä mennäänkin tekee. Jomaa vähän. Mitä onkin. Mut Lotta on ihan hirveän ikävä. Mut kyllä me selvitään niin paljon.